Yeah! What up, what up? This is Matthew Atty representing Joensuu B-Boys Worldwide. Joensuu B-Boys. Joensuu Get Down is coming. Ylihattivasti Matti täällä ja palkinnot ovat saapuneet. Perinnettä pitää yllä. Isot propsit Parviaisen Jesselle ja Jessen iskälle. Kyllä käy. Kattokaapa näitä, missä nyt kisataan. Nyt lähtee. Ensimmäisenä. Check it out. Oh. Joensuu Get Down. Hip Hop. 2 ja 2. Joensuu Get Down. Break. 2 ja 2. Voittajat. Ja viimeisempänä, mutta ei vähäisimpänä, se on Joensuu Get Down 2015 Seven to Smoke voittaja, eli winner. Ja tällä kertaa se ei oo leppää, vaan se on mäntyä. Ja tämä tässä on terästä. Se on ruostumatonta terästä. Elikkä mänty ja terä. Tämän vuoden Get Downin teema. Hip hop, breikkaaminen ja hauska pito. Niillä mennään. Lauantaina pamahtaa Joensuussa. 2030 alkaa jamit. Olkaa siellä tai missä te vuoden kovimmat jamit. Boom!